päälle. Vaikka te ehkä... Vani otti 2 pistettä. 70-65. Vetää oikein hiljaiseksi noin Matin kuulutukset. Niin kuin, jää miettimään ja pohtimaan elämän syntyjä, synkkiä syviä. Green ajaa jälleen, antaa Sweetille, tosta pitää mennä. Pallo pyörähtää hyvässä vaiheessa, kierre oli hyvin omituinen, jotenkin pallo lensi ihmeellisesti. Joo, tuntuu vissiin, että oli vähän liukkaat kädet kaverille. Ei lähtenyt niin kuin pitää. Mut se saavutettiin mikä tarvikin, eli 2 pistettä siitä saatiin. 8-12 jäljellä. Clifton Jones tekee paluun kentälle ja Ville-Pertti Lind lähtee vähäksi aikaa lepäämään. Tänään ei kyllä Arto Stenhelliä tai Vicky Wikholmia tulla näkemään. Siltä vähän näyttää. Kyllä ne tulee kentälle vielä. Tarmo repäsi loppuun niin hyvän raun tässä, että nekin pääsee. Kyllä sulla on Tobi vielä Tarmon sydän. Tuo oli retorinen kysymys, ei tarvi vastaa millään. Totta kai. Mut missä vaiheessa? Ketäs muita tuolta penkit löytyy? Siellä on 2 kaveria, toisella on punainen paita. Kukas hän on? Tero Ollila on, kuka oli nilkkaleikkauksessa tossa reilu kuukausi sitten, että kovaa vauhtia kuntoutuu ja kun se saadaan vielä tuohon porukkaan, niin hyvät tulee. Ja sitten siinä istuu vielä 1 kaveri vieressä. Ja menee se sisään. Kyllä vaihtopenkillä on ainakin nyt 4 jätkää, jotka hyppää heti ilmaan, että kyllä tässä fiilistä löytyy. Sitten siellä on mustapukuinen kaveri, Amerikan vaihto-oppilas, eikö näin? Joo, Raymond Blake niin treenaa Tarmon kanssa tässä näin. Opiskelee mun käsittääkseni Helsingissä jossain ja ravaa sieltä joka päivä tänne treenaamaan. Nuori kaveri, mut ei valitettavasti vaan niin hyvä, että mahtuisi tähän jengiin kumpaakaan näitä Greenia tai Jonesia ohittamaan. Kuitenkin hyviä kokemuksia varmaan vaihtarivuonna saa siitä, että tämmöisessä hallissa, missä hallissa on tunnelmaa, täällä on aina tunnelmaa. Katsoja saisi olla ehkä vielä vähän enemmän, mutta sitten lähtee silti 3 ja jotain tapahtuu. 3 sekunnin virhe tulee tästä näin. Joo. Hyvä joukkuepuolustus taas. Siellä oli Nikitin pääsemässä läpi korille, mutta sieltä tultiin jeesaamaan ja lopputulos oli tuo. On osittain, niin kuin jos mä sanon, aika vihreällä koripallosilmillä, niin välillä hyvinkin valmiin näköistä Tarmon peli. Varsinkin puolustuspäässä niin kuin homma on kyllä kasassa. Joo. Välillä, mutta... Et onko se sitten sitä mitä Kalle ajaa niin kuin sisään ja sitten välillä? Tuosta pitää saada jo virheitä. Mitkä sä uskot oikeesti, koska me ei varmaan näin arvovaltaisia vieraita pitkän aikaa sitten taas saada. Tänään näin, jos tuossa käytäväpuheisiin on uskomista, niin lähtee, tippuu, Virtanen 3 pistettä. 78-65. Joksa nyt uskallat sanoa, että tää on Tarmon matsi? Ollaan 13. Joo, mä sanoin äsken, että Stenhell ja Wikholm pääsee kentälle tulee niin sen verran eroa tähän näin. Mä muistelen, että muistatko mitä sä oot oikein luvannut näille. Pitäisikö meidänkin tehdä tommosia diilejä, että jos sama kuin Rautiainen teki Mestareiden liigan, että jos hävii niin kävelee, niin tehdäänkö niin, että jos Tarmo hävii tän, niin me ollaan molemmat avauksessa takamiehenä ensi matsissa. Ei tehdä. Sä et tiedä mun heittotaidoista.